Terveiset taas täältä Brysselistä. Vaikka liikenne Belgiassa on tilastojen mukaan yhä turvallisempaa, yksi luku jatkaa nousuaan. Belgialaisen liikenneturvallisuuteen keskittyneen VIAS-instituutin raportin mukaan väestöltään lähes 2 kertaa Suomen kokoisessa maassa tapahtui viime vuonna yhteensä 37 000 henkilövahinkoja aiheuttanutta liikenneonnettomuutta. Näillä tarkoitetaan loukkaantumisia tai liikennekuolemia. Näistä yli 4700 tapauksessa autoilija pakeni paikalta jäämättä auttamaan onnettomuuden toista osapuolta. Tämä on suurin määrä 10 vuoteen. Tämä tarkoittaa sitä, että maassa tapahtui liikennepako useammin kuin kerran 2 tunnissa joka päivä kellon ympäri. Minä olen Mika Horelli ja tämä on videoblogini Huomisen historiaa. Liikennepaoksi katsotaan onnettomuus, jossa toinen osapuoli poistuu paikalta jäämättä auttamaan onnettomuuden uhria tai uhreja. Erityisen haavoittuvaisessa asemassa Belgiassa olivat pyöräilijät ja jalankulkijat. Joka 5. pyöräilijä jäi oman onnensa nojaan ajoneuvon törmäyksen jälkeen. Jalankulkijoista näin tapahtui joka 7. Belgian viranomaisten mukaan nykyään suurin osa eli lähes 80 liikennepakoon syyllistyneistä tunnistetaan. Tämä selittyy suurelta osalta sekä julkisten että yksityisten tiekameroiden määrän huomattavalla kasvulla. Kuitenkin lähes 1/3 lainrikkoista vähättelee onnettomuuden vakavuutta ja kiistää rikkoneensa liikennesääntöjä. Osa väittää, ettei huomannut onnettomuutta lainkaan. Melkein joka 5 myöntää kuitenkin suoraan, että lähtivät tarkoituksella onnettomuuspaikalta välttyäkseen syytteeltä. Lähes joka 8 kertoo puolestaan ajaneensa alkoholin tai huumeiden vaikutuksen alaisina ja paineensa paikalta välttyäkseen rangaistukselta. Viranomaiset ovat vuosikausia yrittäneet selvittää liikennepakojen taustalla olevia tekijöitä ja kuinka niihin voitaisiin vaikuttaa. 850 kiinni jääneen ja tuomion saaneen liikennepakenijan otannasta paljastui, että yksi keskeinen taustatekijä näyttää olevan sukupuoli. Naiset pakenevat onnettomuuspaikalta huomattavasti harvemmin kuin miehet. Lähes 90 kiinni jääneestä pakenijasta oli mies. Toinen selittävä tekijä on ikä. Puolet pakenijoista oli alle 25-vuotiaita. Onnettomuuksista ei yleensä voinut syyttää pimeyttä, koska 4/5 niistä tapahtui päiväsaikaan. Yksi esiin tullut merkittävä syy paeta onnettomuuspaikalta oli se, että kuljettajalla ei ollut ajoneuvossaan vakuutusta ja että he halusivat paeta mahdollista korvausvelvollisuutta. Vaikka kiinni jääneet pakenijat usein väittivät muuta, tutkimusten mukaan vain pieni murto-osa pakenijoista oli tapauksia, jossa kuljettaja ei ollut lainkaan huomannut törmänneensä jalankulkijaan tai pyöräilijään. Belgiassa liikennepaosta voidaan mahdollisten vahingonkorvausten lisäksi tuomita enintään 2 vuoden vankeuteen ja enimmillään 30 000 euron sakkoihin. Lisäksi tuomittu voi menettää ajo-oikeutensa lopullisesti. Vian instituutissa työskentelevä liikennepsykologi Ludo Kluppers kertoi 5 vuotta sitten, että yksi liikennepakoja selittävistä tekijöistä on jo lapsena opittu kulttuurinen ajattelumalli, jossa henkilö kieltää itseltään mitään pahaa tapahtuneen, jos tapahtumalla ei ole todistajia. Tämä selitys panee helposti ajattelemaan, että kysymys on vain sosiopaattisen persoonallisuushäiriön omaavista ihmisistä, jotka eivät kykene näkemään toimintansa moraalisia seurauksia. Kluppelsin mukaan kysymys on kuitenkin paljon monimutkaisemmasta kokonaisuudesta, jonka tieteellistä tutkimusta vaikeuttaa merkittävästi se, että osaa liikennepakenijoista ei koskaan saada kiinni, jotta heidän toimintansa syitä voitaisiin tutkia. Parhaillaan Belgiassa valmistellaan lakiesitystä, jonka mukaan kaikki liikennepakoon syyllistyneet menettäisivät automaattisesti ajoneuvonsa.